oikealla. Liikkele mars. Sivu. Liike seis. Liikkele mars. Käännös vasempaan mars. Hidasta käyntiä mars. Normaali käyntiä mars. Juoksu mars mars. Normaali käyntiä mars. Nuoren miehen. Täys käännös mars. No niin, hyvä. Hyvä. Käännös oikeaan mars. Täys käännös mars. Liike seis. Kiitos. Siellä on oranssimerkki. Niin, että merkit jää sun oikealle puolelle. Maahan menon. Kohti keltaista ja oranssia merkkiä. Älä välitä merkkiä, sulla läksytään kaikki. Liikkeestä maahan pelvi. Liike alkaa. Liikkeellä mars. Sivu. Käsky. Maha. Matka riittää. Pala koiran viereen. Käsky. Sivu. Kiitos. No yes! Missä olette, niin kohti punaista merkkiä, jättäkää hajurakomerkkejä sinne törmäille. Katsa. Juokse tulokoira, jättää ristuun. Liike alkaa. Jätä koira. Matka riittää. Käsky. Kiitos. No jees, vau, miten hieno. Sitten olisi noutoesineen pitoa, saat käydä hakemassa pöydältä. Hieno poika. Hukka, käy, käy siinä. Odota. Tuon punaisen merkin vierestä saatte niin rintamasuunta kahvioon. Tule. Sivu. Pitääkö koira edessä vai sivulla? Sivulla. Liike alkaa. Käsky. Käsky. Kiitos. Kiitos. Pöydälle apua. No jees. Wow, olipa taitava. Hieno poika. Hyvä. Tässä on tämmönen viiva näkyy, niin koiran pehva sille ja rintamasuun tässä punaista merkkiä kohta. Kauko-ohjaus. Itsenäisesti saa pysähtyä sen merkin kohdalla. Sisältä lähtö- ja paluualue. Katso. Vau. Katso. Sivu. Liike alkaa. Jätä koira. Odota.